Russell jakaa vielä Tavaresia, maali! Kanada 1-0 ylivoimalla, kun minuutti ja 59 sekuntia pelattu. Suoraan syötöstä Kanada johtoon ja heti kostautuu tuo Latvian jäähy. Janis Brooks siellä kylläkin näytti olevan, siinä oli tuo nimi vähän väärin ja se tuntuikin aika oudolta, mutta tuli se suoraan luettua. Brooks siellä jäähyllä istui. Ja tässä Kanadan maali, Russell löytää Tavaresin ja näin on kuvio valmis pyörimään. Stamkos suoraan syötöstä, Russellin syötöstä jälleen. Ja näin Kanada ylivoimalla 2-0. Stamkos 2 maalia, 1 syöttöpiste tähän mennessä tässä turnauksessa. Näin nähdään vielä hidastettuna tämä Russellin hyvä syöttö ja Whitney, Giordano ja maali! Siinä ei Masalskis näe lainkaan tuota kiekkoa, ei näe laukausta. Giordano siniviivalta Kanadalle 3. maali. Mark Giordano, joka Calgaryssa veti oikein läpi murtokauden, tehotilaston 1. Ja nyt avausmaali MM-kisoissa tälle miehelle. Nopeasti liikkuu kiekko ja Masalskis täydellisessä maskissa. Rene Borg on mies Masalskisin tiellä. Ja sinne tulee Kanadan 4. maali. Tavares toistamiseen tässä ottelussa ylivoimalla. 4-0. Mark Messier, Kanadan general manager, saa iloita tästä osumasta. Tavares, toinen osuma. Mark Messier ilmoittanut, että hän haluaisi ehkä tehdä samoja hommia myös NHL:ssä. Tämä on hänen oikeastaan ensimmäinen näytön paikka isossa arvoturnauksessa. Ja tähän mennessä joukkueen peli näyttää ihan hyvältä. Ylivoima ainakin toimii. Burns pysäyttää viivalla. Burns ottaa tyhjät pois. Pääseekö vielä kääntämään rystyltä? Laukaisu pääsee ja sitten Latvia tuossa rangaistus ja sitten tulee myös Kanadan 5. maali siirretyn rangaistuksen aikana. Tätä ei enää Dowdy hirveästi jaksa tuulettaa. 5-0 Kanadalle ja näin on myös Martins Raitums ohitettu ensimmäistä kertaa. Päävalmentaja Oleks Naroks on nyt kyllä aika hankalassa paikassa. Joukkue tappiolla 5-0 ottelun puolivälissä. Dowdyn ensimmäinen maali tähän turnaukseen. Ei pystynyt Iso-Britannian liigassa pelaava Raitums tätä maalia estämään. Ensimmäinen maali, joka syntyi tasakentällisi, mutta sekin siirretty rangaistus. Viimeistä minuuttia. Siellä on Giordano 6-0. 4-4 vastaan. Se on Giordanon toinen maali tähän otteluun. Toisen kerran ohitetaan Martins Raitums. Ja kaikki nämä maalit tässä ottelussa syntyneet jonkinlaisella erikoistilanteella. 4 ylivoimamaalia, 1 siirretyn rangaistuksen aikana. Ja nyt tämä sitten 4-4 vastaan. Pisteet ainakin ropisee. Täysin avoimet portit ensin puolustuksessa ja sitten avoimet portit pitämään kontrollin. Sitten Johnson vaikeuksissa ja Latvia iskee avausmaalinsa. Kujaks on siinä maalin kulmalla 1-6. Ja nyt saa latvialaisyleisö sitä mitä haluaa. Sen 1 maalin. Siihen sen on varmaan tyytyminen. Kujaks johdattaa joukkonsa Latvian vaihtoaitioon. Se on toinen maali Kanadalle Latvialle tässä turnauksessa ja ensimmäinen maali tässä ottelussa. Kylmiltään joutui Johnson maaliin ja tästä se lähtee. Stals tuo kiekon ylös. Reboundissa